Täällä sitä Harjavallassa ollaan Huimaveikkojen kokouksessa. Olen Samuli Palmu, sihteeri ja puheenjohtaja. Olemme perustettu vuonna 2009 alajaoksemme. Ja olemme suunnitelleet ensi vuoden asioita myös tämän vuoden. Koulutuksia ja toimintaamme. Meillä on täällä hyvä yhteishenki ja iloinen porukka. Mikä teidän mielestänne täällä on hyvää meidän alajuoksessamme? Hyvä mieli. Ystävyys. Me tehdään nyt sitten sitä elokuvaa. Täällä on hyvä ryhmä ja kaikki mitä me tehdään ja puhutaan aina. Se on hyvä ryhmä. Mikä on hyvä tässä me itse toiminnassa? Kahvia. Aika ukein ruoka. Ja Kiki oli uusia ystäviä. Kaikki on tärkeää. Ensi kerralla aloitamme elokuvan tekemistä ja olemme suunnitelleet kursseja kansalaisopiston kanssa. Suunnittelemme teemapäivälle keskustelutilaisuutta Harjavaltaan iltapuolelle. Ihmiset ovat päivällä töissä, eivät pääse päivällä tulemaan. Hei! Hei hei! Vähän liukatte kameraan. Ja hyvää jatkoa kaikille.